Seuraavaksi mä näytän mun lemppari jumppapalloliikkeet keskivartalon lihaksille. Toivottavasti saadaan kunnon hikipintaa ja kunnon vatsalihakset sitten pian näkyviin. Aika usein näkee, että jumppapallolla ainoat treenit mitä tehdään on nämä ihan perus crunchit, vinot, vatsalihakset ja sitten ehkä jotain vähän erikoisempaa, mutta mä ajattelin, että mä näytän vähän semmosia ehkä hauskempia ja mielenkiintoisempia liikkeitä. Toivottavasti löydätte sieltä omia hyviä liikkeitä tai teette jopa kaikki putkeen, niin saatte varmasti hyvän tuntuman. Eli aloitetaan vaikka nyt tuolta selkäpuolelta. Eli selkätreeni jumppapallon kanssa on aika tuttu ja tunnettu joko yläkrapan nosto, ylös, kunnon rutistus ja pieniä pitoa aina. Ja sama juttu nostaa jalkoja, eli nostetaan jalkoja ylös ja lasketaan alas ja ylös. Ja sitten voi myös yhdistää, nostetaan aina vastakkaiset puolet, eli vasen jalka, oikea käsi ylös, alas ja toinen puoli ja alas. Ja tehdään kylkirutistukset. Tässä on hyvä tukea vähän täältä joko lattiasta tai tästä pallon reunasta pikkasen kiinni. Eli lähdetään täältä nostamaan ylävartalon ylös. Kylki rutistaa. Pito aina siellä ylhäällä ja voidaan palauttaa pieneen venytykseen. Ja koitetaan, ettei tehdä tällä kädellä sitä kaikkea työtä, koska halutaan se tuntuu kunnolla tuolla kyljessä. Hyvä. Mä näytän vielä toisinpäin. Tänne jalat vähän auki. Vähän tuetaan pallon paikalle. Noin. Täältä voi tukea päätä tai liuuttaa kättä kylkeen, mikä tuntuu hyvältä. Hyvä. Ja pientä lämmittelyä alkuun. Sitten tehdään tämmönen sama mitä tuossa alussa näytettiin, mutta tehdäänkin vähän niin kuin toisinpäin. Tää ei välttämättä ole kaikille niin tuttu liike. Eli mennään tänne pallon päälle. Mennään punnerusasentoon. Ja täältä lähdetään rullaa sitten polvia tänne koukkuun. Ja takas suoraksi. Ei päästä selkää missään vaiheessa tänne. On koko ajan pieni puristus vatsalihaksiin yhteen. Ja tänne. Ja takas suoraksi. Pito. Hyvä. Sitten voidaan tehdä samasta vinot vatsalihakset. Eli rullataankin tänne polvet kohti toista kyynärpäätä. Takas suoraksi. Ja toinen puoli. Tänne. Ja vielä. Hyvä. Ja toinen puoli. Yes. Sitten vähän alapaloille vielä treeniä. Eli lähdetään nostaa takapuolta ylös. Tänne. Pito. Ja hitaasti alas. Ja vielä. Pito. Alas. Ja yksi vielä. Aika tiukkoja liikkeitä. Alright. Sitten tehdään vähän linkkareita. Tänne on vähän noita suoria vatsalihaksia. Eli pistetään pallo tänne jalkojen väliin. Kädet ylös. Ja lähdetään samaan aikaan nostaa käsi jalkoja ylös. Vaihdetaan käsinpallo. Palauttaa jalat suoraksi. Jalat uudelleen. Ja tänne. Ja ylös. Jos on ihan liian rankka, niin sitten voi tehdä saman niin, että laittaa polvet koukkuun. Laskee tänne. Ja koukus ylös. Koukus alas.
heittää, jos haluaa lisää haastetta. Uopa. Mutta ei kannata kiirehtiä sen kanssa. Hyvä. Sitten vähän vinoi. Tää on tosi hauska liike. Elikkä mennään tämmöiseen staattiseen pitoon. Istumaan, kädet ja jalat ylös. Sitten kierretään pallo sivulle ja toiselle sivulle. Tehdään pari toistoa, sitten heitetään seinään. Mä näytetään seinään päin. Eli ensin istumaan, jalat ylös ja kierretään. Ja toinen. Ja kolmas. Ja neljäs. Ja sitten 4 heittoa. 1, 2, 3, 4 ja uusi. 1, 2, 3, 4. Jos haluaa poveri heittää päältä tuolta. 1, 2, 3 ja 4. Mutta kannattaa ottaa taas sieltä alhaalta. Alright. Joo, sitten voidaan tehdä pientä kevyempää polkupyöräilyä. Tässä auttaa, jos on iso pallo, mutta pienellä niin voi tukea tätä palloa täällä käsillä täällä takaa. Tai sitten voi ottaa vaikka joku tuolin, että saa lisätukea. Eli haetaan tämmönen tasapaino istumaan. Ja lähdetään sieltä ajaa kuvitteellista polkupyörää. Koko aika pidetään hyvä tasapaino. Jos tulee stiplu, sit vaan uudelleen kerää paketin kasaan, pitoon ja lähtee hitaasti uudelleen. Hyvä. Jos on liian vaikea tai pelottaa, sit voi mennä polkea tänne maahan, tai pallon tänne ylös ja sitten lähtee polkeen jaloilla ja palloa koko ajan vähän ylhäällä. Sitten voi koittaa myös laittaa pallon jalkojen väliin ja lähteä polkeen pallon jalkojen välissä. Hyviä kans pinojen vatsalihästen treeniä. Jees. Sitten otetaan vähän windshield wipereita eli tuulilasin pyyhkimiä. Eli mennään selälle, otetaan pallo taas jalkojen väliin, jalat ylös, tuetaan käsillä ja lähdetään hitaasti viemään jalkoja sivulle, takaisin ylös ja toinen puoli ja ylös. Jos on liian rankka liike, niin tämän voi myös tehdä sitten jalat koukussa, eli tänne ja täällä. 1 ja 2 ja vielä 1, 3 ja 4. Yeah. Sitten tää on vähän staattista pitoa, eli vähän lankkuja joka päin. Aloitetaan selälle, jalat tänne pallon päälle, pää alas, kädet tuetaan ja lantio ylös. Siirretään vähän painoa, että päästään ensin vaikka oikealle jalalle paino. Lähdetään siirtää vasenta jalkaa auki. Tuodaan takas. Vaihdetaan paino vasemmalle jalalle. Oikea lähtee auki. Ja takas yhteen. Ja paino siirtyy. Ja auki. Koko ajan lantio pysyy ylhäällä. Ja toinen puoli. Ja takas. Sitten sama toisinpäin. Mennään punnerusasentoon pallon päälle. Näin. Ja taas pieni painosiirto. Ja auki. Takas kiinni. Painosiirto. Auki. Hitaasti takas. Ja vielä. Auki. Ja takas. Ja vielä. Yes. Ja iisisti alas. Eli siinä oli mun lemppari jumppapallotreeniliikkeet.
Toivottavasti nautit niistä ja toivottavasti löydät sieltä omat treeniliikkeet. Heittäkää sohvat pois, ottakaa pallot tilalle ja haastakaa itsenne ja tasapainon